We're in the Virgin Island. Se on Lontoa, tää tarkoittaa Neitsyt saaret. Meillä on tässä tällaiset, niin kuin näkyy, ja pian me tehdään tänne joulu. Häh? Suu auki. Painanko? No mä hukutan sen tuohon pöylle. Onhan se varma. Mä näitäkään enää tunnista sitä sen jälkeen. Se on niin prassailee tuolla sen rusketuksella. Niin katsotaan kuka on kalkkis tämän jälkeen. Viiti Albiina. Pakko on mun ulista vetää henkeä. Nyt mennään sitten tuonne noin puhdistautumaan. Tää on joulukoivo. Mä en sanottu, että me tuodaan joulu tänne Neitsyt saarille. Eikö nyt mä?